tässä tapahtuu pahoja asioita. Voinko tässä lentää oksennus? Mä vedän kans. Mä otan nähdä. Jäntti, mä tuun sun viereen. Koske korvaa! Niin paljon kun pystyt ajolla. Siis paina vaikka tuntuu pahalta. Paina! Anna mennä! Paina! Pyhis! Mennään! Pyhältä, terve! Vittu mä en oo liittynyt seuraan, mennään. Ei. Vai mitä hepeä? Mitä vittua? Samaan aikaan tulee kaaren. Pyhältä, juo nytte! Lisää tilalle. Saadaan verenkiertoa vähän vaihtoa. Painaa! Henkka, juo! Mitä vittua? Kaverikin lainalla! Henkka, pistä! Ota sitä, Henkka! Ota sitä! Henkka, juo nyt! Henkka, ota sitä! Juo, perkele! Ota nyt vittu! Ei! Juo, saatana! Vittu pystyy. Mene missään postassa. Ota sitä, Henkka! Jätä mulle! Paina! Isä! Näillä mennään. Jätä mulle. Jätä mulle sitä! Nyt paina nyt vittu! Ota se loput, Jukka, siitä! Nyt heti! Loput! Tiedä! Mitä vittua? Kattokaa näitä jätkiä! Tää on sitä tosi urheilua, jätkä! Tää on sitä urheilua! Hepe, pelaatko Divaris?